Sitten käsittelyssä fatbikeit eli tuttavallisemmin läskipyörät. Tässä on nyt kaksi erilaista. Sähköavusteinen versio ja tavallinen läskipyörä. Näitä saa vuokrata Espoosta Laguunista, Haukkalammelta tai sitten Haltiasta. Ja tää on meikän oma. Tää on nyt ladattu täyteen erinäköisiä fillarilaukkuja. Tähän saa niin paljon näitä vehkeitä, että helposti viikon kahden vaelluskamat menee kyytiin. Ja sitten taas sähköavusteisessa sähkö avustaa. Aina kun polkee, niin sähkö vähän keventää toimintaa ja pääsee pikkusen helpommalla. Autoilumaailman vertauksena sopisi semmonen iso vanha Amerikan rauta, millä ajetaan hitaasti ja missä on isot paksut renkaat ja kyyti on pehmeää. Tässä mun pyörässä on erilaisia laukkuja, mihin voi laittaa retkellä tarvittavia tavaroita. Tässä on bönthepussit, johon laitetaan juomapullot. Sitten täällä on bensatankit, 2 kappaletta. Sitten on niin sanottu runkolaukku. Sitten on hyvin tommoset perinteiset pyörälaukut tuolla tarakan päällä. Sitten on satulalaukku, minne menee vaikkapa makuupussia, vähän vaihtovaatteita. Ja sitten täällä edessä on tankolaukku, mihin voi laittaa vaikka teltan. Tässä on sitten kovasti suosiotaan kasvattava sähköavusteinen pyörä, missä on moottori ja akku. Tuossa on akku, tuolla on moottori. Ja tää toimii niin, että kun se asetetaan tiettyyn asentoon, sieltä löytyy Eco-asento, Boost-asento ja Turbo mallista riippuen kaiken näköisiä vaihtoehtoja. Ja avustustaso on sitten portaittain, mutta sitten kun se laittaa sinne turbolle ja polkaisee, niin se lähtee aika kovaa. Mutta tää ei ole mikään mopo, vaan se vaatii aina polkemista, jotta se sähköavusteisuus tulee siihen mukaan. Tällä pääsee vähän kevyemmin ja mallista riippuen niin joitain kymmeniä kilometrejä. Ja sitten kun se akku loppuu, niin sitten menosta tulee pikkusen raskaampaa, koska pyörähän painaa vähän enemmän kuin normaali fillari. Kelle sopii sähköavusteinen fillari? Jos on vaikkapa 2 ihmistä. Toinen on sellainen, joka on kovakuntoinen, harrastanut pitkään. Toinen vähän heikommalla peruskunnolla varustettu, ehkä aloittelija. Haluaa päästä vähän helpommalla. Laitetaan hänelle sähköavusteisuus, niin kappas näistä 2 henkilöstä tuleekin kohtuullisen tasavertaiset pyöräilijät, jolloin molemmat nauttii ehkä siitä fillariretkestä enemmän.